tältä kanavalta. Live. Mä katkaisen nää. Pitä vaan takin niskaa ja lähdetään keskustaan. Bye. Kultaa, kultaa tuli. Kaamekeli. Kahdeksastoista mestaruus. Mistä kesätä tänne pitää tulla eikä mitään. Pitää vaan pyyhkäistä.
se siinä pysyy, niin mä näen kyllä kommentit, ei sieltä tarvi naamaa tai vastaavia. Tepsiläinen saakeli, yhtään saakeli muiluttaa tuo veri. Mitä huono häviäjä, jos oikeesti joku tepsiläinen käy, jos mä juhlin tuo ja kävis selkää kiinni saakeli. Kyllä vaan oikea voitti. Ei siitä pääse mihinkään. Mä oon pettynyt, jos mä oon siellä ainoa torilla istuskelija. Se tappara vei, mä sanoin sulle Facebookissa, että se voi. Jos sä tulet liveä kattoo. Se nyt oli vaan sillain, että kyllä se tappara nyt vaan oli se parempi. Tepsiä ei jalkoi.
ei se aina mene niin, mitä asiat haluais. Tepsin kannattajia sitten ihan haastamassa riitaa sitten. Voi vittu, jos oikeesti on tommosia saakeli, niin kuin että matsin jälkeen tulee haastaa jotain saakeli, että lätkä sen kameran pois tai jotain, niin kyllä mä saakeli läpäytän levyyn sitten. Jos... No ei oo kyllä missään muussakaan juhlissa. No, jos Suomi voittaa, niin periaatteessa silloin ei kyllä... Kun jossain Ruotsiin, jossa meet ja siellä juhlisit Suomen, tai sitten ehkä. Mä en oo ikinä oikein mennyt sillä lailla voiton jälkeen torille, että saa nähdä mitä. Juu. Se ei ois. Mä pidän itse ainakin huonona häviäjänä semmoista, joka alkaa sitten haastaa riitaa tai alkaa mätkiä jotain, jos niinku oma joukkue. Toi futishulikaanisuus, niin mun mielestä niin tee näistä paskaa. Syy vauhkota, että pitää itteensä jotain. Vittu, rehellinen voitto ja sillä sipu. Itsellä se saakeli. Näkyykö keskustorilla sitä Tappara-ladaa tai sitä? Se olisi hyvä saa kuvi. Itse olisi voinut pärjätä vaikka tämän kanssa. Ei vaan semmonen maalas maksas hunajaa. Lopussa toi tihku vaan nyt tossa. Vähän näyttäisi, että selkeytys. Ensimmäistä kertaa kokeilen tuollain lyhyt versio, no tota mun selfie, niin saa nähdä mitä. Että nyt on semmoista vähän näkyvämpää striimiä, sitten ainakin heti ihmiset tietää, että mä kuvaan. En tiedä, tarvinko mä edes tota... Kyllä ne aika nopeet on, kyllä ne melkein samalle viikolle tai sitä seuraavalle. Viikon loppua mä luulen, että silloin pidetään. Ihmiset on vapailla. Mä oon ollut kerran jo 2016 semmosissa juhlissa jo, että...
siellä varmaan esityy popedat ja muut tällaiset. Mikko Alatalo. Otankohan mä tota saakeli tikkua periaatteessa, vittu jos joku tulee läväyttää siihen, niin mä suutun. Saa paljon huomaamattomammin sitten kuvattua tolle. Vittu aivan ihan sama saakeli, tulkoon sitten. No se maksaa sen mun puhelimen sitten. Joku hullu tulee siihen. Mulla ei mitään akkupankkia tai semmosia, että mä tota on sen aikaa mitä nyt fiilistelen siinä, tai sillain kato fiiliksen mukaan. Vielä saa tällä valosalla aikaa vähän otettua jotain. Pystyy itse sitten muistelemaan joskus. Onneksi on ohi. Ei tarvi miettiä ainakaan, että mikä sillain niinku, että 18 mestaruus. Kyllä Tappara on Ilvestä parempi mitalleissa. Ja kiistatonhan Tappara niin paras joukkue noista kaikista. Joo, yritä. Kyllä tuo varmaan baareissa ihmiset. Täällä on vaan inottavan kolee iltana tämä. Tai toi tihkuminen tekee kämmenellä, tulee kaikki noi saakeli lumet. Tossa ainakin oli Tappara, vaan niin ilme oli se. Vihreät päästään keskustaan, jee. Joo, tännehän tulee näköjään väkeä ja millä ihmiset tänne tulee kattoo. Se oli joku mitu mistikis. Mä kävän torilla. Vittu, onks tää keskustori parket ihan täynnä. Voi niin vitun saatan. No. Hyvä, jos on tapparalaisia. Siinä tepsiläinen on kyllä ihan vitu saatana loppu. Joku teekkari vai siitä. Vittu, kyllä tää on vihasen näköisiäkin ihmisiä. Tapparan liput liian huuja. Ei, kyllä mä... Tule nyt vitun peukeutti sieltä. Varmaan jos mä kolattaisin kun tapparalaisen auton kylkeen, se vaan nauraisi. Vittu, olisi pitää olla vähän nopeampi varmaan tänne. Saatana vittu. No mä heitän vittu autoni tonne jotenkin. Vittu, se on joku saatana inuvapaikka. Ei vittu, tässä keskustassa viety vittu kaikki paikat. Ihan päin vittuakin ajettu. Ihan mä tän auton jossain.
Ei, tossakin on saatana. Hei, jumala, tää on ihan täynnä. Ei, helvetin perse. Tämä jätä keskelle, saatana. Sieltä tullaan. Ei jumalauta mitä. Life is life in the all of the power. Dun dun dun. Vittu, mistä mä löydän paikan, saatana. Vittu. It's the all not the power. Life is life. Nyt mä vedän tähän näin, saatana. Sanon kuka tahansa mitä vittu tahansa. Kaikille karhun palveluksi. Käydäs kattoo, onko tossa... Onko tää parkkikiekko? Parkkisakon? Ei vittu, 5 minuuttia vaan saa. En mä kyllä rupee ottaa sakkoa. Voi mun perikseen, perse. Vittu, kaikki tulee tänne saakka. Bussilla helpompi jos. Jos tuolta löys. Ovella ku kettu, saatana nytte. Mene sinäkin nyt vittu siitä. Life is life, vittu täältä tullaan. Helvetti! Vittu! Kaikki vittu vie 2 paikkaa. Tohon minä muuten sitten ajan. Vittu, tulko sitten sakko, jos tulee. Minä en jaksa. No. Tästä niin joku tulee itkeen. Tulee. Mä menen kyllä sillain, että kaikki nyt tulee kuviin. Kyllä siellä huutoa kuuluu. Opiskelijoita. Kuuletteko sitä Tapparaa huueta? Siinä on Tappara-lippu tossa autossa. Saanko mä lähemmäksi kuvaa? Siellä menee Tapparan lippu. Tietä, saatana. Vittu, ois joku Tappara huivi tai joku. Veljellä on kaikki saakeli hienoa. Kuvataan vähän tonne päin kuin ihmiset.
Johan siellä nyt väke. Kysykö? Mä yritän nyt tehdä tästä ja semmoista hienoa settiä. Kaikki mukaan. Tuohan tällainen meno ei meisin. Siellä soi Life is... Mä yritän hyvän spotin. Siinäkin. Soi vaan Life is Life. Poliisit löytyy. Tämä menisi kuva. Niin kuin näette, tuossa on ihmisiä ynnä päin. Näkyy tällä. Täällä tällä, että olet on ytimeen. No täällä. Täällä on kuvaajia. Suit me lähtee, niin ei ainakaan tietoisesti vielä ketään mennyt. En mä kyllä uimaa saa, kyllä mä tuun kipeen. Tapparalippua vähän ja paitaa. Noni! Kuuluuko ne huudot sinne? Sä tilaa toivomuksia, mihin kohtaan menis kuva. Joo, toi on suljettu, toi ihan ydinkeskusta tosta. Se on varmaan kaikki parkkipirkat pyörii. Joo, heti menus. Tän tolle sumentuu. Katsotaan.
Tää nyt ei suostu tarkentaa jostain syystä. Vittu päässä. Väh. Noni. Sä tarvii nyt kohtaa kyllä. Mitä ei jouta onkeensa? Taas tosta puhua. No. Mitä nyt läpi tosta? Vittu aina tapahtuu jotain, niin aina kamerat alkaa vittu. Ulos nyt saatana. Vittu, kuvataan kenkään. Yhä synnyi näitä koneita. Miten tää kamera nyt saadaan pysyä sumeena, vaikka äsken oli ihan... Totteles nyt. Noniin. En minä tee semmosia haastatteluja. Ei oo mun tyyppistä. Sinne on menty uimaan.
itse en tykkää ihmispaljoudesta. Niin mä käyn katsoa täältä päin. Puolen keskustaa ei ole mitään ihmeellistä. Poliisit menee sinne. En mä mitään TPS:tä rupea puhuta. Ei täällä ainakaan vielä tappele kehkään. Poliisiautot koristaa. Onks poliisiautos muuten melkein tapperan väri? Poliisiautokin melkein muuten edustaa Tappeen. Tuleekin viemään varmaan mun kamerat sieltä. Voi olla vähän kylmä, joka meni tonne. Mut en mä tonne väkijoukkoon rupea änkeä. Toi oli lähimmäksi mihin mä pääsin. Onko mitään viestiä? Ei. Tapparaviiri liahuu siellä. Siellä autot töyttää. Siellä on tuota kiljumista varmaan tuohon pari tuntia. Paremmin varmaan näette, kun menette Iltalehdestä näkee noi kuvat varmaan sitten, mitä se on. Tämmönen näkö tää tori on. Jos nyt kerta kielon päälle, niin vielä tosta rynnitään läpi. Katsotaan, että pääsinkö mä tosta jotenkin. Nyt tännekin pääsen. Thank you.
olla. Sitten mä en tiedä, että uusia. Tuolla varmaan olisi päässyt. Mutta eipä tää tunnelma tästä, toi oli niinku kohokohtaisimpia varmaan, siis tunnelmia. Ei toi tosta muuksi muutu oikeestaan. Ihan näin, no itte kiekko juuri. Oi nyt! No nyt tapahtui. Tuiko tapparan väri? No nyt, toi oli hieno. Keskustakin heräs henki. Se kulttuuri. Tarviiko jotain tihlää? Ei, mä vaan tällä jatkolla vaan kuvaan, että otan vaan tästä kokonaisuudesta vaan kuvaan. Okay. Joo, mä yritin päästä lähemmäs, mutta se on vähän porukkaa sen verran, ettei siellä pysty oikein. Niin, sillain... sit ihmiset ei tiedä, että se ei ole tässä se juhla, vaan se on siellä juhlakarilla. No siellähän se on, mutta saahan sitä tulla juhliin tähän. Niin, ja se on varmaan, kun se kato oli tässä se peli, niin kaikki tulee sitten ihan hallilla. Niin oli, juuri. Että se eri asia, vähemmän varmaan olisi porukkaa, jos Turussa olisi ollut porukkaa. Niin, jos olisi pelattu tässä. Joo. Ei oo. Mutta ihan hyvin kyllä pukua täällä. No ei, siitä on 60. Kato, kattelijoitakin. Aika hyvin. Mä vähän täällä tallustelen sitten. Kato, perkele. Kato, ootas vaan. 131. Sattuu yksi. Tuli John Wick. John Wick. No moro. Joo. Moro moro. Tää siinä on oikein tappara. Se on tappara. Joo. Oh. Oh. Nyt on niin kova ja tappara. Mä ajattelin ehkä käydä yhdellä oluella. Joo, kyllä mäkin. Joo, mä mietin tuota... Mä mietin tuota seippaa, niin se on 11 saakka auki, niin tänne on perin. Joo. Mut mä ajattelin, että tää nyt sää varmaan jostain kohtaa löytyy. Kyllä mä täältä löytän. Joo. Joo. Mikä se sauna oli? Mikä se sauna oli? Mikä? Mikä se sauna oli? Joo. Mä kävin kuvaa tuota ympäristöä tossa. Kyllä sen ne jokut meni uimaan ja oli vittu yksi, oli ihan saatana kylmä tossa. Oh. Ehdottaisiko jotain paikkaa, missä oluelle? Mä en tiedä. Toi Las Palmas ainakin sinne voi mennä striimaan ja sit toi safe-faili tossa. Mitä se kahvi? Oliko se nyt kauheena Mortensella? Eikö? Ja kahvi? Niin. Ei mitään. Ei se tänne lähtenyt sitten. Ei, kato, kun se vähän
se sai justiin 30, mutta se sai ilmeisesti se pussiteinä. Joo, no, joo. Käykö sä kuvaamassa tossa? Kävin vetää ton ympäri, mutta en mä sillä lailla koko aikaa jaksa siellä kuvata. Että. Siellä varmaan tulee iltalehteä kaikkea. No, tuolla tulee helvetisti porukkaa tulee niin peleistä. Varmaan TPS-läisi. Mä just pelkäsin, että tää kamera lähtee jonkun muun matkaan. Tältähän voi löytää oikein naisen saatana, tapparalaislainen. Jos sinne halliin siihen menis kuvaan, niin siellä, en mä tiedä, se voi olla riskialtis paikka. Niinpä joo. Missähän reiski? Reiski. Huomenna pitäisi käydä sen muuttoa tekemään. Toi vaatte. On iso kettä. Kato. Iso kettä ja pikkukettä. No iso. Iso kettä. Moro. Iso kettä. Hei, mä oon pikkukettä, niin moro. Jaa, sä oot pikkukettä. Joo. Okei. Okay. On mullakin pipo, mikä on kettä. Kyllä kettu ketu tuntuu. Mutta en tiedä, mä tässä vähän pongailla, jos löytyisi jotain tuttuja vielä lisää. En tiedä, toi on Freudikin ehkä, mutta en mä tiedä, saatana, onko siellä duunia aamulla. Kävikö sä tossa laitamilla kattoo? Joo, kyllä on siellä kenttä. Nyt siellä huudetaan tappara. Tuo harvoin tälleen tulisi mitään keskustelua. En mä tiedä, onko siellä kontaktia saattaa. No ehkä enemmän kyllä kuin... Toi on vaan hankalaa, että niinku ihmisiä ei viitty hirveästi niin kuvata. Mutta ne, ketkä tulee kameraan, niin sitten ne niin tulee. En mä voi sillä ennakoida sillä jos... Kyllä. Ketään varmaan kiinnostaa sillä tuomaan kuvaa. Voisi käydä vähän tosta. Ihan sama saa. Jos joku tulee valittua se. Seiskä tää. Niin on VR, että sä oot sulta kanssa. Olis kylmää vettä! Olis kylmää vettä! Siinä on joku käyty uimassa. Siinä on käyty. Uimassa. Ei sinne lisää meillä kelemiä. Come on, come on.
kipeänä saake kaikki. Ei, katsotaan tonne. Katsotaan tolpa. No, no, niin! Vittu pieni isä. Siellä kiipee tolpaa. Ja Batman siellä. Batmankin tulee sen juuri. Vitu sitten saakeli mun 2 metriä. Vittu kyllä täältä pystytään taas. Kyllä jostain jängetään tuu. Pitäisikö tuolta mennä vai täällä? Come on, vittu! En. Niin tossa on yhdellä Tapparan toi piiri tossa, niinku toi valomiakka niinku toi mikä tossa näette nyt. Se sytytti sen äsken. Aita pois! Noni, aita pois! Joo, vois lähteä tästä hiipiin. Täällä on varmaan vähän parempi. Mikä baari se? Sano Ronia kerran pyysin meidän kanssa. Ei voi muuta sanoa. Tää on poukkaa tää vähän nyt. Ilta jatkuu tässä Vielä.
No mä luulen, että tuossa varmaan ihan hyvä kuvailut, jos on. Täällä on näin pieni maailma. Oletko siivittäneet meidän olla hänet? Olisiko tuo safe-failissa? Jos sopii, vai? Na-na-na-na-na. Life is life. Na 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 na. Nyt tän yks bisse ottaa kyllä tän. Yksi bisse. Siinä oli kyllä semmoista materiaalia nyt kuvattu, että niinku ainakin itse tasan tunti aika lailla tota, mutta oli siinä automatka vielä siihen. Mutta psykoosikan kanssa yhdet oluet tosta. Saari. Tulee kylmää. Väitä tosta vähän ton.
Sehän voi kotona. Miksi sieltä on niin tiukka? No. Se on Tapparalla. Yksi tota. Haluan sitten muutta hommia. Pivosta päätä, että näitä on varmaan vain Ilveksen kannattaja. Mä laitoin Jassi tekemään ton mutelle kameran pois, kun... Tota... Syko! Missä se reitsi? Ei niin. Data tuo safe-failissa käy. Tää on siisti peli. Niinku tosta. Tänne kannattaa. Kannattaa tulla tähän. Sitä loulia. Sitä Miekkolasin loulia. Tappara on perästä, muut tulee kaukaa perästä. Onko se kaveri? Se on nyt tehty. Pytty koti. Vielä saatana 70-luvun Datsunien ja pinnylipenkkien kikoiluutaso historiaa. Ding, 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 ding. Se on vaan ainoa oikea voittaja, ei sinä. Ei oikein mitään. Tuliko se teksti sitten? Ei oikeastaan tarvittu. Aina oikein joukkue vaan voitti. Ja tulevaisuudessakin paras joukkue. En mä oikeastaan. Mä katsoin vaan, että se oli ainoa peli niin kuin sillä lailla. Mä katsoin vaan livessä siitä tuloksia. Puhuuko sä köyrisetä, että toi kai muista puolella? No, en. Vittu, mä en muista.
teen kyllä nyt näin. Mä käyn vessassa. Ketä. Tässä ainakin omassa suosikkipaarissa mä koitan tosi maltillinen. Täälläkään ei ole porukkaa tälle. Mutta esimerkiksi tällä, että mä kuvaan itseäni päin tuossa vastapuolella. Olis pelaaja tai jotain. Mä en pitäisi tällä niinku tavallaan jalustava tai tällä jaloissaan. Koska niin kuin oikeasti vaivaantua toi toinen puoli esimerkiksi siinä, että niin kuin, että tarvitsisi selitellä, että kuvaan itseäsi päin ja muuta, mutta siinä ei ole ketään. Mä varmaan muuten kuvailisin sillä lailla tyyli tuon penkillä. Tää on vähän tämmönen poikkeuksellinen baarilivetys. Nyt on saanut samaa heittoa sitten, kun oli tossa keskustaakin kuvaamassa. Siinä mentiin suihkulähteelle ja yksi kiipäsi tolapalle ja kaikkea vastaan. Piti tulla yksi mehenä ollut ottaa. No, mä olin se iltalehti siellä. Mutta mä sain tuosta klippiä vähän muistoksi sitten itselleni. Dokumentointi mielessä mä tehdään livejä. En ketään miellyttääkseen tai sitä. Mulla on ihan sama, olisiko ollut yksi kautta, mä olisin käynyt kuvassa silti. Onks muuten Reiski kattomassa siellä? Tai onks se pistää mua? Onks sä Reiski muuten siellä? Sun piti tulla, meinaa sanoita ainakin, että niinku tuo on mun kämpillä, että huomenna sitten lähdetään sitä muuttoa tekemään. Ei ihan olutta. Kuski voi ottaa sen pari olutta. Tai no en mä kuskaan nyt ketään, mutta en mä tiedä kun psykoosiko asuu samalla suunnilla vähän kuin mä, että saan enää heitänkö mä sen sitten kanssa tossa. Tai jos Rinski oot siellä, niin mä voin käydä kyllä sukki hakee. Mä en oikein tiedä, Reiski saa 10-4 välillä ne avaimet. Oli vähän puhetta, että Reiskin kanssa vähän livetellytkin jopa. Mm.
Hei Jomppa, onks sä siellä vielä? Mulla meinaa autossa ne kengät. Pekka. Tarvitaan tulla huutelemaan. Pekka. Pelaako se Elden? Se haluaa olla Elden Lord. Aivan. Ollaanko? Mulla on autossa toi laturi. Tarvii käydä puhelinta sit lataa siinä. En tiedä saisko... No. Mä mietin Jomppa, jos sä olet keskustas poiketa, tulla katso tota, jos siellä vielä juhlaa on. Mä en itse voi ottaa kuin vielä yhden oluen. Niin tota, siinä mun autolla vaikka vaijat ne kengät, niin tota, mä etän ne bussiin ja mä voin vaikka sitten sut kotiin heittää. En mä tiedä, koska mä lähden täältä. Akkupankki olisi kyllä ollut hyvä täältä. Mulla on tänne kortti. Mutta vähän... Onks reiski sitten? Ja toi kenkähomma olis kyllä ihan hyvä. Saara. Niin, ei mulla ole mikään kiire niiden kenkät. Ne on vähän raskat kengät, ei koki juuppa. Tää on kyllä yksi tilapia ja muuten tää live, jos kukaan ei uskalla tulla kävelemään tosta, vaikka mä kuvaisin. On tää aika vähän. Mä en tykkää baarissa kuvata. Periaatteessa kun mä oon tää juonut, niin mä varmaan kyllä lähden Niin. Mä en nyt tota tarkkaa aikataulua nyt tiedä vielä reiskiltä, että miten se huominen nyt sitten. Täällä keskustassa meinaa noi autopaikat on viety tosta keskustorilta. Mä saan jokin ihme väliin lykättyä auton. Mä en viittis sitä paikkaa niinku menettää, sen takia mä en kysy, että jos sä niin keskusta bussilla lähtisit tosta, niin laitan sinne mun autolla vaikka kengät lähetän sitten sun vaikka tai kotiin tai jotain, jos tässä keskustaskin. Mä tarvii, paljon mulla on akku. 70%. Ei ole niin.
Onko täällä tamperelaisia seuraajia? Pystyisinkö mä kieltään tota... Ei mulla piippoja. Joo, Reinski ainakin mulle vähän puhuu, että se Sandeaskopa ja ruuan tarjoa. Ei sillä oikeasti ole mitään kannettavaa. Sillä on lipasto, mikä ehkä se painavi. Muuten on semmoista tietokonetavaraa ja tuolia vaan. Ei niinku muuten mitään semmoista. En mä sano mihin se muuttaa. Keskustaan mä voin sanoa, että keskusta on muuttanut, en mä niinku tarkemmin. Se on itse sanonut livessä, että keskusta on tulossa muuttaa. Ei siinä. Siis tota se akkupankki, mitä mä lainasin Jompalle, se mun oma, se 10. Mikä vittu 10 000 se on verkossa. Mikä miten vittu ne sanotaan, mä en ota sähköhommia. Mut siis kuitenkin niinku mä annoin Jompalle lainaa se, se pystyy, ettei sillä katkee ne omat striimit, kun se Jompalle toimii se. Mutta mä mietin, että pitäis saada tää OnePlussaan niinku semmonen sopiva. Se voi olla, että se tarvii joku erityisen juoda. Mulla on autossa kyllä johto, mikä saattaa muuten käydä siihen akkupaikkaan. Mitä mä tein nyt, kun mä aloitin livetä sen, mä en nyt tässä sitten livetä. Vähän reiskityylillä. Mä oon vähän siltä ottanut kyllä, mä oon vähän tuon reiskin oppipoika jollain tavalla. Jompa. Mä oon niinku livetyt sen. Mitä ei siihen pari visua vielä päälle? Ei eipä mua nyt oikeestaan itää jännitä tää livetä sellaan. Kyllä tähän niinku tottuu tällä. Mulla on vaan tärkeetä, ettei niinku ihmiset niinku koe mitenkään. Mä liikaa mietin toisten ihmisten tunteita. Joo, no tuu Joppa, jos sä pystyt tänne vaikka keskustelemaan. Mutta ne mun kengät mukkaan. Kyllä noi autot kaikkoo tosta niinku pois sitten. Morjesta, niin tuossa kanttisasi. Niin tota... Tää on meikään sen luottopaari, niin täällä mä oon tosi tarkoitus kuvaamisesta. Periaatteessa mä en täällä tykkää kuvata ollenkaan. Tää nyt on tämmönen, mä vedin samaa syssyyn nyt, kun oli toi Tapparan kuvaukset. Tai mikä nyt siinä keskustassa on. Tääkin liittyy siihen, että mä tulin ottaa nyt Tapparan voiton. Mä oon auton liikenteessä, mä 2 pisseä voi kuski ottaa. Mä auto parkis keskustassa. Joo. Mikä mä tänään voi ottaa, jos se Renski nyt tarvii sitä muuttoapua. No. Se bensa maksaa heitä. Mut periaatteessa kyllä mä voisin käydä tankilla. Ville. Ville. Oi, ketkä on joku
Tällee vartin päästä kiinni tää seikkoin. Mutta mulla on toi auto, minne mä pääsen kyllä sitten. Ei edellytä vaan nyt. Sen nimi on oranssi A. Ja itse asiassa kun mä lähden tästä, mä menen autolle suoraan. Siinä voi ehkä olla vielä keskustassa meno, mä kuvaan sen ja... Mä en tiedä miten nyt Reinski on hiljentynyt, kun se ensin on meinas kyllä. Ei, se on tossa, tossa tiskillä istu. Juttelee tuon yhden asiakkaan. Ei kun ei oikein kohdalla, niin tuota, mitä? Tämä on
Ja mä mietin, että jos mä jompaan käyn hakemaan, jos mä nyt oikein, jos, sulla, jos Tampereelta löydät työpaikan kohti, niin mä mietin, että mä voisin pudottaa Tampereelta. Saatis vähän live-kontsaa siihen. Tapparan voiton kunniaksi. Voisin hakea. Jos jomppaa kiinnostaa toi ajelu, niin siinä tulee ajelu. Tää olisi niinku mun ehdotus. Mut ei, jos jotain bensarahaa, pienintäkään hilua pystytte heittämään, niin sekin olisi jo hyvä. Vittu, mä en ottaa sitä kaiutinta mukaan. Jopa mitään juomaa muuten kotona tai sellainen niinku jäänyt. Internetvaluutta. Onko se nyt sekaantunut kryptovaluuttoihin vai? RSG ja jotain RuneScape-hommia. Miksi sinä ja Sani ne tulee keskustelua? Juhlat alkaa, kun vittu, mä juhlin koko viikonloppu saatana Tappara. No sen takia, koska musta tulee menestyä. Miljoona ennen 3. Mä en tiedä, tuo psykoosika, se varmaan menee kyllä nyt tämän. Ei se oikein. Itse asiassa mä en lähde jomppaa nyt vaan vastaan. Mä menen tuon tori tosta ja tuu jomppa siihen pihaan, että jomppaako sulla muuten veljes kotona muuten nyt tai jotain? Mä mietin vaan, että mä käyn, kun mä täällä pusella voin. Mä olisin voinut siinä käydä meillä teidän sun kämpillä. Joo, ymmärrän kyllä, että on.
No 80 tonnia tein viime syksyllä ja 50 tonnia menetin, niin mulla olisi teikkaamatta. Ei. Olut loppu ja juhlat on vittu. Mä lähet olla autolle kyllä nyt. Mä laitan nyt hetkeksi taas tällä. Topparo huuetolta. On siellä vielä saatana. Miakka hotelli siitä. Miakka hotelli. Mutta aamupullat oli niinku viimeksi. Ei poliisia kyllä kuvata saa. äijä on pienessä. Joo, mä oon ihan pienessä. Pienessä pötsissä. Ihan pötsissä. Ai niin, en kyllä muuten mene tiedä yli poliisit on takana. Siellä ne kyttää. Ihmiset alkaa olla ja vitu hyvässä humalassa. Tappara. Kaikki tietää, että Tappara voittaa. Ajatteliko sä bussilla mennä vai? Joo, ajattelin. Ehkä mä ajan tänne torille vielä notkuun joksi. Joo. Mä menen autolle suoraan. Kyllä vielä ennen yö maksuu varmaan ehkä. Paljon kello? 2258. Nyt oli vaikea löytää autolle paikkaa jaa, tuo. Mä menen työ täällä päin kyllä. Ei, onko sä niinku Lukonmäkeä vai? Jou. Tai siis tonne Jompalle, sä sun tossa toisessa päässä. Ei sun päässä, mutta siellä toisessa päässä. Joo, sä asuu niinku just tuolla. Mä oon niinku myös tonne suuntaan. Ei,
Ei tässä mitään, mä kävin ensin tai meidän bussilla tai muuta. Joo, kulkeeko tosta muuten sinne sun päin? Mä en viitti kertoa, missä siellä asut. Ei siinä mitään, ihan mä siinä paljastan. Joo. Vai mä jäin tänne keskustaan vielä vähän riehumaan. Joo. Meet olueelle vielä johonkin. Tilaa makkaraperun poliisiauton ikkunasta. En nyt lähde kyllä tämmösen tyhmälle linjalle. Mä ymmärrän. Joo, mä en oo semmonen, joka se kuuluu täällä. Vielä Tapparan liput liehuu. Muuten oli hän chillin meininki. Oli, että. Uusia putken ampu. Putken ampu. Nyt olen mä tykkään. Jos mä joppa nyt lähden siihen sun luo, niin olisin. Life is life! On näin kiekkojulat ihan siistejä. Tepsiläisen koppa kantoon nyt. Me ei ole tältä puolella aina. Mut voit sä tulla tuohon kyllä lemmittele jos. Joo, ei sinne mitään. Mutta kyllä varmaan niitä busseja tosta menee sillä lailla. Joo, mä lähden tästä jatkaa sinne jompaan. Toi jees, hieno nähdä kyllä. Kiva nähdä. Joo. Yes. Sä oot psyykoasika. Jussi on kyllä asia äijä. Joo, kuin myös. Sulla on samoin nahkatakki kuin meikällä melkein. Vasta tämä ehkä saattaa olla oikein, mutta joo, no mulla on vähän tämän. Joo. Joo, mutta mä lähden jatkoon. Rosa tietää nää jutut ja muutenkin, että sä oot asia äijä. Joo, säkin. Ja kiitos muuten Elden Ringin. Helppasit siinä. Joo. Noniin. Näkyy. Yes, nähdään. Yes, noniin. Psyykoasika ilmoittautuu ja poistuu. Ei oo tullut parkkisa. Ai. Life is life, it all out the power. Pysy psyko. Psyko on kyllä hieno ihminen. Mä en tiedä saaks mä tää tänne jaloilleen tälleen. Power. Hey,
jaloillaan sen. Iso tappara.
siellä nyt ei oo enää kuin tällä autolla jaksa enää mennä. Siellä ei paikkoja enää oikein missään. Sen takia mä ehdotinkin jompalla, että jos ois keskustaan. Kahvi jompalle, että tota tulee tuon pihaan. Mä en rupea ikuisuuksia minä odottaa sitten. Mä en jaksa kuluttaa aikaa, niin sitten minkä pitkin odotuksia. Että tulee sitten, jos haluu kengät, niin sitten pihaan. Niin helvetin pitkä matka, että siinä menee kyllä ihan himona aikaa. En mä kyllä sinne varmaan.